ruokalista ainoastaan saksan kielellä. Kauan sitten rakennetussa talossa jokainen päivä menee samalla tavalla. Antakaa mulle synttärilahja, 5 viikkoa parantolassa, Alppien keskellä huilailemassa. Tästä ei tuu mikä kulttuurimatka, kaukaisuudessa Alppitorvi soi. Päälle leivän pistän tuon lehmän voi, hyökkäyksin tervehdin kävelyretkilläin. Tein kuten Mannason taikavuorella. Antakaa mulle synttärilahja, 5 viikkoa parantolassa, Alppien keskellä huilailemassa. Tästä ei tuu mikä kulttuurimatka. Antakaa mulle synttärilahja, 5 viikkoa parantolassa, Alppien keskellä huilailemassa. Tästä ei tuu mikä kulttuurimatka, ei. No ei kai tuu, no tule kuitenkin. Otin lasinkin, ehkä pollonkin.